vähän siitä. Noin. Sitten. Vähän kattelee, että mitä täältä oikein löytyy. Tuolla ihan kuin olisi joku lunta. Lunta. Mikäs täällä on? Joku on piilottanut tänne. Mikä täällä oikein on? Tonttu saatana. Mikä siinä on? Oi! Kinkurasva kastike. Vähän konjakkia ja kermaa. Mitäs täältä löytyy? Ei oo karjalanpaistia, vaan jotain muuta. Indonesialainen rendang liha. Joulu on taas. Kupit on täynnä puuroa. Video. Tässä on kastello, valkohome, sitten on sinihometta, auraa, priusto, cheddaria ja sitten musta pekka. Ai että. Joulusauna. Ai että. Tupruttaa. Oi, onpas paljon. Ei yhtään minulle.